Pietari Virta 100 metriä vapaa uintia. Pietari ui radalla 3. 073. 073. Lähti kuin pieni arvopuku. Virta vie. Virta tuo. Rainer Freeman. Virtaa tunnettiin aikaisemmin siitä, että ratatuomarit sai tuuletusta vapaa-uinnissa, kun kaveri veti vieressä. Nyt alkaa näyttää uinilta. Vähän hoitumista vielä. Ottaa se kuitenkin frekvenssille ennen 90. 27,42. Jäi käännöksessä kaveri on vieressä, niin menteli. Uinnissa on nopeampi kuin toi kaveri, mutta paina virtaa. Virta. Erän voitto pitäisi saada, tärkeitä juttuja. Häviää sille pempulle. Älä nyt ryhdy. Ja Virta maalissa. Ja pian